mikäs tuli käymään kräkreidaan. No, parhaan ison pulloina olisi todella hyvä Marin syömispaikka. Mutta nukutaan ensin. Joo, minuakin väsyttää. Huomenta. Huomenta. Minä nukun oikein. Lähdetään jo! Olemme siellä ehkä hiukan enemmänkin Turussa. Hei, odota! No niin, pikkuveljen poikani. Oletko valmis? Tervehdys! Ei, nyt kunnolla. Me tänne. Jaha! Kumpi jääpäs täällä on? Kuningas tuli taas käymään! Ja nyt minulla on avoimia. Missä sauvani on, voi ei, missä se on? Tämäkö pitäisi? Anna se keppi siitä maasta minulle. Tai hyökään! Syönen paikka. Täältä ei löydä kukaan. Niin, täällä on paljon marjoja. Niin on. Ai, ei löydä kukaan! Täällä kuningas! Minä täällä taas uuden sauvani kanssa. Mihin se kattoo? Si. Tää on ihan niinku makkaratti. Ihan selvästi. Mä oon täällä kivellä sitten. Ha! Mutta jos kerran vaaditte, grillaan teidät tällä. Siinä on kaksi piikkiä molemmille. Kunhan toi voi teidät kiinni! Mihin se? Se. Oletteko nähneet ennen? Maagista tulentekon välinettä! Tuli tikkua! Tästä raapaistaan. No se aikoo meille. Tuli. Palava. Tuli. Poltan kaikki metsät! Voi ei valta olkoon minun. End.